Kun tulee aika vaihtaa Valtra-traktorisi turboahdin, muista valita alkuperäinen akkovaraosa. Turboahtimella on merkittävä vaikutus koneesi suorituskykyyn. Turboahdin pyörii 150 000 kierrosta minuutissa, joten on selvää, että pienilläkin ongelmilla on suuri vaikutus suorituskykyyn, tehokkuuteen, polttoainetalouteen ja päästöihin. Katso näitä kahta turboa. Vasemmalla on aito akko turboahdin, valmistettu ja testattu akkon alkuperäisten määritysten mukaisesti. Se on hyvin tasapainotettu, pyörii omalla nopeudella ja oikeassa lämpötilassa, joten koneesi kokonaissuorituskyky ja tehokkuus ovat parhaimmillaan ja haitalliset kaasupäästöt pienempiä. Vertaa sitä ei-aitoon turboon. Se näyttää samanlaiselta kuin akkon turbo, mutta ei ole sellainen. Se ei välttämättä ole täysin tasapainossa ja pyörii hieman kuumana. Tästä syystä moottorin teho ja polttoainetehokkuus voivat olla alhaisempia. Jo pienikin moottorin kokonaistehokkuuden notkahdus vaatii moottorilta lisää kierroksia ja enemmän polttoainetta saman työn suorittamiseen. 1200 käyttötunnin aikana tämä voi tarkoittaa, että polttoainetta kuluu jopa 4000 litraa enemmän koneen tehosta riippuen. Akkolla voit valita joko uuden tai tehdaskunnostetun turboahtimen. Aito varaosaturbo on valmistettu alkuperäisen valmistajan määritysten mukaisesti ja koko yksiköllä on täysi 12 kuukauden takuu. Asiantuntijat testaavat ja kalibroivat sen erikoistestilaitteissa ja virittävät sen akkokonettasi varten. Joten kun sinun on vaihdettava turboahtimesi, muista mennä akkojälleenmyyjän luo ja pyytää alkuperäistä varaosaa. Saat parhaan pitkän aikavälin ratkaisun suorituskykyyn ja tehokkuuteen sekä parhaan mahdollisen vastineen rahoillesi.